Tuuti tuuti lasta, kuka siellä juoksentelepi? Niin, Simon pikku ystävät. Niin, Simon pikku ystävät. Niin. Huppuliti keikkaa. Niin. Onko? Niin, kun se kannattaa lähteä vähän katastelee. Niin. Kun mulla on uusi laulu. Pikku kissa, hupulititi teikkaa. Ding dang dong, ding dang dong. Mm-hmm. Onpis pieni kissa, laulaa siellä missä. Niin. Vieläkö pitää laulaa? Nämä on semmosia pikkuluttanoita, että ne on oppinut pikkulaululle. Niin. Pikkulaululle ja kehräävälle laululle puhutaan nyanssiajasta suhteessa kissan mieli ihmisen mieleen. Niin. Onko luttanan soppaa vähän mieli? Tekeekö luttanan soppaa vähän mieli? Kohta